Moi kaikille, mun nimi on taas jälleen kerran Deata, ja tällä kertaa me ollaan pelaamassa Minecraftissa Skywarsia. Ei, sanoinko mä sulle, että saa puhua vielä? Ja mun servulla pvperon.fi, Suomen paras Skywars, koska Suomen ainoa Skywars. Joo. Me ollaan todennäköisesti, ollaan samassa pelissä, ja me tosiaan ei saada tiimata, mutta me voidaan kyllä niinku... Joo, ja mä pelataan täällä soloa tällä hetkellä, ja... Joo, siis Minecraftia, Skywarsia... Artun kanssa, koska te kaikki sanoitte mulle YouTubessa, että mun täytyy tehdä näin, joten minä olin fiksu poika ja mä laitoin Artulle viestiä Instagramissa, että mennäänkö pelaamaan ja se laitti mulle, että haista vittu. Jep, jep, mut sit Deata lupas maksaa mulle tarpeeksi, niin kyllähän sit päästiin yhteisymmärrykseen. Niin. 90 kun maksaa tunnista, niin alkaa mieli muuttumaan. näinpä. Se on surullista, mitä pitää tehdä, kun on kuoleva YouTube-kanava, mutta... Jep. Meitä on kuule jo keskellä, tiesitkö sitä? Et sä oot keskellä jo? Juu, mä oon. Mä hakkaan tää vielä lapiolta tää hiakkaa. Se yleensä ne kannattaa ostaa tysteistä. Oh no, musta tuntuu, että mulla käy eikä hassusti. Musta tuntuu, että täällä sisällä ei oo mitään. Okei, okay, tää on kyllä paljon väkeä tää keskellä, mä oon vähän pelottaa. Tää on hyvä tähän, mä lasken tää on tämmöstä treenaamista nyt tää. Tämmönen soolopelaaminen tähän alkuun, koska sit sä voit tulla pelaamaan munkaan sinne niin kun, niitä tiimipelejä, niin se voi antaa semmoisen käsityksen, että mä en olekaan ehkä ihan niin pakka kuin mitä mä oikeesti oon. Ja mä voisin ehkä jopa voittaa yhden pelin, koska mua vähän odottaa, että viimeinen Minecraft Skywars-video, ensimmäinen, jonka mä oon tehnyt moneen vuoteen, niin mä en voittanut kertaakaan. Se on oikeesti vähän jopa surullista. Meitsi haki jo ekan tapon kuulla, mulla oli... Mä kyllästyin tossa midis olemiseen, niin mä lähdin kuule Enderpearlilla hakemaan jonkun surullisen ihmiskohtalon, kelle ei ollut armoreitakaan päällä, ja henki pois. Missäkään mä voisin tulla hakemaan sut vaikka hengiltä, jos mä löytäisin sut? Ei saa tulla hakemaan mua. Mä oon vaan mun skinin pois täältä, niin mua ei nää. Okei. Mä otan aimbotin. Et siinä nyt on yleensä vähän se, tää on silleen ihan hyvä katoa, kun tossa sitten kun on kulunut minuutti, niin tuo alue alkaa kato pienenemään, niin sun on pakko tehdä asialle jotain. Sä et voi vaan niinku vaivailla siellä yksinäisyyden loputtomasti. Kun mä unohdin, hakkasin liian vähän palikoita, niin mä oon peruutella tää takaisin. Oh no. Sitten sun kanssa en tiedä antaako se sulle automaattisesti mitään kittiä, mutta meillä on tosiaan myös kittejä täällä. Niitä on 3 ilmasta, mitä voi valita. Ja sitten jos pelaa servun, niin saa jalokiviä, niin voisit ostella vähän parempaa kittiä. Saanko niitä jalokiviä ostettu jollain muuallakin pelaamalla? Siis toistaiseksi ei, mutta meillä on kyllä suunnitelmissa. Toistaiseksi ei sanoa vielä silleen niinku... Pitää oikeesti pelata. Mutta eiköhän me siitä jossain kohtaa sitten aleta ottaa profittiikin. Oh no, en ihan tippunut. Mutta oli muuten törkeen lähellä. Pääsin keskelle. Täällä on joku tehnyt mulle valmiiksi paikat. Hyvä. Mä seuraan vaan täällä. Mä kuolin, oh no. Mä sain sieltä yhden tapoja, mä pääsen nyt spektaan sua. Mä luotan, että sä näytät niille. Mistä mä puhun? Tuot pääsee keskelle. No mulla on kyllä kova. Mä voin kyllä varmaan niinku auttaa sua, musta tuntuu, että se on sääntöjen mukaista niinku ns. Kattoo sulle niinku, että ei kukaan pääse sun selkään tai vastaavaa. Joo, niin, mä just kuolin siinä. Sä just kuolit tässä. Joo, siinä on tyyppi, se on sun oikealla ylhäällä on tyyppi. Just siinä. Näytä sille Deata. Sä pystyt siihen. Komboa se. Nois! Se on äijä voitti! Äijä voitti! Kirjaimellisesti eka. Se ei todellakaan ollut se mitä mä tein, mut... Joo. Tiivistit just Minecraft PvP:n aika hyvin silleen, jos... jos ei käpätä yhtään. Tämä on vähän tämmönen pay to win juttu, kun täällä on tämmönen kitti kuin Enderman, missä on Enderpearlin, mikä 30 sekunnin jälkeen sit aktivoituu, niin Juu, ja mä itse löysin just legendaarisen bovin, mä en tiedä, onko se onnistunut löytää vielä mitään legendaarista. Semmosta täällä on, että... Kuinka mainostaa omaa servaa? Tää on vähän tämmönen pay to win juttu. Ei sen onneksi voi kyllä saada kuka tahansa. Mut joo, tosiaan sit täällä on mahikset saada tommoista legendaarista tavaraa näistä testeistä, niinku tosi pieni chanssi, mut onpahan chanssi kuitenkin. Ja ne on sit semmosia ekstra hyviä, että... Ai mitä? Mitä sillä tekee? Niin se on vaan ihan pirun kovat ensantit, että... Esim. Mulla on niinku Lege Bovi tällä hetkellä, missä on Power 2 ja Punchi 1 ja Flame 2. No, että hei, mulla on Diamond Lapio. No sä kyllä voitit sitten. Ei sehän oikeesti kyllä, mun mielestä tekee niinku jonkun verran damagea, ei nyt mitenkään maailma eniten, mut silleen niinku vähän se... Ei, mutta on mun Diamond Axekin. Tämähän tekee ihan kivasti damagea.
Mä tiputin just jonkun, mä vaan povasin jonkun, kello oli full diamond, niin mä vaan povasin sen voidin. Oh no. Missä kahden Dea tai jääpä vetelää? Mä voisin tulla ei, vähän ei, metsästä. Ei. Mulla on vähän nyt jäi huono maku jäi äskeisestä. Onks kukaan käynyt täällä? Ei käynyt täällä. Oikin semmosia kypäräset. 10 arrovia vielä tähän legeboviin. Sulla on kuulee nytte koittaa. Hei, tää on kuuseltu! Mä luulin, että on vettä tässä lasin alla. Scammer. Oh, mä muuten... Mä ajattelin, että mä otan siitä itselleni, että kiva, mä sain tosta bucketin, että mä otan siitä itselleni vedet. Me ei ollut vittu vettä. Metsi muuten näkee sut. Mä nyt annan sun toistaiseksi vielä niinku ihan kontentin vuoksi. Mä en niinku tiimaa, mut mä nyt jätän sut tappamatta. Mä olisin voinut tulla vaan hakea sut Enderpearlin. Mä oon nyt tämmönen homeboy. Nice, metsä. Mulla on 2 tappoa. Mä ovnaan. Ja meillä on muuten tosiaan täällä on tämmönen ränkkisysteemikin, että tota noin. Voit päästä timanttiin tai vastaavaan, jos pelaat tarpeeksi hyvin. Et sä oletettavasti oot rauta ykkösessä tällä hetkellä. Hetkinen, mut melkein tuhotti just, mut mä tapoin taas toisen. Sit sä oot vissiin viimeinen hengis mun lisäksi. Joo, me ollaan kuule lähes. Mä vaan luuttaa täällä. Ei saa nää mua. Okei, mä laitan sut maistelemaan. Hello! Mä tiputan sut, mä en edes niinku tapaa. Mä olin vielä, mä ajattelin mun varustauden, kun mulla oli toi buketti, mut se ei auta hirveesti, jos klikkaa huti. Joo, hei, päivän viimeinen peli. Let's go. Me ollaan 1,5 tuntia sitten striimailtu pitkälti. Let's go. Mikä se on se uusi pelimuoto? Me ei kerrota sitä, se on tarkasti vartioitu salaisuus. Se tulee sitten yllätyksenä. Mä voin sen sanoa, että se on timanttinen pelimuoto. Ai, vähän nyt ikävä, jos me jäädään viimeiseen peliin ilman asetta. No nyt kyllä näyttää pahasti siitä. Mut kyllä näköjään aksekin tekee jonkun verran damakea, tai siis pikakse. Mä aina luulin, että nämä työkalut tekee yhtä paljon kuin nyrkki lukuun ottamatta akseen. Mutta tääkin on käytännössä puumiekka kyllä tää niinku... Näin. Joo, kyllä niinku pikaksellakin näkö. Mulla oli muuten invissäkin, vai sainkohan mä sen äsken tuolta invistä ton? Aa, sä olit pistänyt... Kittiakse sinne jostain syystä. Sulla ei oo silleen oikein mitään kamaa, niin sut mä vaan tiputan voidiin. Joinks. Mietit ensi kerralla 2 kertaa ennen kuin tuut haastamaan. Mä päästin kulta kakkoseenkin. Mahtavaa, jos me nyt ei deränkätä siitä ihan suoraan. Niin mahtavaa. Olisi tosi kiva päättää striimimeenaan siihen, että saatiin vielä yksi ränkaappi. Siinä me oltais pelattu itsemme raudasta niinku kultaan. Tai siis kulta tähän, mikä tää nyt onkaan. Kulta kakkoseen niinku yhdessä päivässä. Mikä olisi aika vibingi homma. Hei, tuolla tapellaan tuolla keskellä. Mä haluun päästä messiin. Tän oikeastaan mä haluun löytää kengät, just näin. Musta tuntuu, että sä oot kuollut, bro. Ai että, siinä oli hyvin pelattu. Toi... Akse on kiva, toi Akse on kiva. Toi Akse on erittäin kiva. Sen verran pakko sanoa. Täältä on varmaan kaikki muut pitkät. Ja no siellä on kyllä legebovi, vai onko se vaan jousimiesbovi? Ei kun se on legejousi. Täällä on 2 legejousta, mutta ei yhtäkään. Ei kun siinä on arveitakin kyllä. 4 kappaletta, okei. Me ehkä saadaan näillä pelit. Toivotaan ainakin, mutta joo, 2 legendaarista bovia. Tuolla on yksi tyyppi. Me haluttaisiin ehkä mahdollisesti vähän lisää noita, joo, nuolia siis. Koitais käydä näitä lävitte, jos jostain löydettäis. Ja toi on ainakin parempi. Toivottavasti nyt ei muuten tiputa sitten voidiin täältä tämän takia, että me ollaan ahneita ja koitetaan etsiä arveita tätä kautta. 3 tappoakin, me ollaan tapettu ihan hulluna populaa. Populaa on ihan vähissä.
tämän vuoksi. No niin, ja sieltä, no niin. Periaatteessa voitettiin jo, ei voida melkein hävitä. Aluekin alkaa pienentymään ihan näinä hetkinä. Saatte vielä nauttia jännitysnäytelmästä viimeisenä matsina. Olis mulla muuten ämpäri, mihin mä voisin ottaa noin laavat? Ei nyt ainakaan tässä. Mä taisin mä hiitin vissiin vahingossa mun ämpäri, mikä mulla oli. Otetaas toi vielä tuolta vaikka. Noin. Nyt on oikein. Koitetaan pelaa silleen, kun mahdollisesti joudutaan pelaamaan tämän laavan ympärillä. Ihan mahdollisesti. Ah, nyt on enää kaksi pelaajaa jäljellä. Missäköhän on viimeinen? Enää ainakaan Skybasea. Värkkäis alasi ja yhdistä noin legebovit. Siis meillä on just tämmösiä tilanteita varten se seppäkitti. Okei, siellä on viimeinen. Joo, meillä on se seppäkitti on vähän niinku just tämmösiä tilanteita varten, mutta joo, kodittomalla ei kyllä niinku... Uiihihihi! Oi, oli Ender Pearl, mutta ei onnistu pelastumaan sillä. Ei, voittoon on mahtavaa lopettaa striimi. Muistakaa vielä jättää tykkäykset. Nyt koitetaan 250 tykkäystä. Mä en edes tiedä paljon siellä on tällä hetkellä, mutta ennen kuin lähdette, niin muistakaa jättää.